kultakuumeen esivaiheita. Semmonen pakonomainen kaivaminen. Pidetään mielessä. Tänään olisi vähän ohjelmassa sitten käy viemässä tonne pääkaivuun Montulle vähän uppopumppua ja välineitä sillä pistää niinku ready. Tullaan sitten vielä tähän touhua saunaa valmiiksi ja muutenkin valmistele sille, että kaikki olisi niinku alkavalle viikkoa sitten niinku valmiina, että voidaan keskittyä vaan siihen kaivamiseen. Mitä tässä nyt ennen kuin päästään kaivuuhommiin, niin tuotiin nyt nämä uppopumput tähän, että koetetaan taas tätä ojapuolta tässä päästä vähän eteenpäin. Tämä oli nyt viimeksi tämä vihiriä, mutta sen kaverina ollut, niin se oli vähän liian tehoton, niin hain sitten uuden pumpun IKH:sta. Aletaan vetää kaapelit sopivaan mittaan ja katsotaan mihin me tuo aggregaatti sitten lyödään pönöttämään, että sitä nyt ei kannata tänne Montun laitaan edes kantaa, kun on kaapelia sen verran, että kun se painaa aika paljon. Aggregaat. Löydetään vielä avain. Mihin se ruumis on täältä kavonnut? Nostellaan tuo aggregaatti seuraavaksi ja tuosta menee sitten piuhat tonne rantaan ja siellä on sitten uppopumput, mitkä tulee kiinni. Seuraavaksi me kannetaan tonne letkut ja katsotaan semmonen soppelipaikka, mihin se poisto tapahtuu, että se ei ole heti siellä Montussa takaisin. Ja se on varmaan jossain, no tuolla paikkeella kuitenkin. Sitten tuossa mulla on 50 metriä sitten sinistä 2 tuumaputkea, niin se lyö sitten tuon toisen vehkeen perään ja se menee sitten varmaan pitkälle tuonne, missä tuo mänty nyt näkyy suoraan eessä, niin siinä alkaa tuo oja vähän laskeutumaan, niin se vähän niin kuin luontaisesti lähtee sitten se vesi menee. Minä itse tykkään näitä paksumpia pantoja käyttää. Ne on jämäkköjä ja sitten varsinkin tuommoinen lirmuletku, jos on vaan se ohut lemmari, niin se saattaa herkästi purra sen letkun rikki. Tämä pikkusen vähentää sitä, niin jos joku nyt ihmettelee siellä puuhilossa tai missä ikinä onkaan, että mitähän sitä kannattaisi olla, niin minun suositus on nämä paksummat mitä kannattaa laittaa. Joillakin on tietysti 2 ohkastakin siinä, mutta kyllä se yleensä tahtoo purra nämä tämmöiset lirmut sitten aika äkkiä rikki. Mutta sen verran iskenyt tuo kultakuume tuossa kuitenkin, että pitää se nyt muutama ämpäri tähän ekaan iltaan kuitenkin vähän riipasta tuossa vaskoolilla, että saa pahimmat paineet pois. Tämmönen ilmoitusluontoinen asia. Meillä on yhteistyössä Kuivalihakunnin kanssa tämmönen pikkuinen arvonta tässä, että kommentoi tuohon videon alle, että mikä on paras retkieväs Kultamaille ja paras kommentti palkitaan 40 € lahjakortilla. Eikä siinä vielä kaikki. Eniten tykkäyksiä saanut kommentti taas palkitaan myöskin 40 € lahjakortilla. Eli eikö sinne naputtelemaan? Se tuo etelän vetelläkin otti vähän ämpäriin tavaraa, niin annan nyt sille kameraa, että se voi tuossa vähän zoomailla. Jos sitten lupaa tippua sinne ojaan. Tänne on tiputtu jo kertaalleen ensimmäisellä kerralla. Ei nää vaan täältä takalinssistä mitään. Joo, on sillä muutama hymmetä. Otaanpa kun mä vähän tästä siistin vielä. Eihän ne sen tässä näy, mutta
Tuolla ja tuolla on 2, mutta nuo loput kimaltelevat. Tuossa taitaa olla se puutarhalapion paloja, mutta joskus tämmöstä. Yrittää kurkata. No se onkin sitten toinen juttu. No, 2 tuntia myöhemmin, niin katsotaanpa mitä täältä nyt tulee. Siellä vielä kiviä kyllä. No. Tuu. No, katoppa vielä mitä sillä muuta onko. No ainakin 1 selkä. Joo. Kato, No, toinen. Näytäpäs meidän kattolien kameralle tuo. En tiedä kuinka sumiasti ne nyt näkyy, mutta 2 ihan hyvää kokousta niinku. Eikö se ole sillä, että tyhjää maata ei kannata kaivaa? Päivä alkaa olla paketissa. Me nyt laitetaan tuolta sauna valmiiksi ja syödään tässä. Niin, viime reissulla puhuttiin jotain sitä pakonomaisesta kaivamisesta. Mitähän se olikaan? Koko yö saatana jatkunut. Koottanut tässä nukkua sikin.